Morjesta! Tervetuloa mun kanavalle. Täällä alkaa 28. tammikuuta moottoripyörän rakentelusarja nimeltä CPR Vapuksi ajoon 23. Siihen on tänään 24.1. 96 päivää vappuun. Nyt tuntuu siltä, että se on vielä hyvin kaukana. Mutta kun mietitään, niin siihen on 3 kuukautta aikaa. Se ei ole kovin pitkä aika. Joten kiirettäkin tulee. Mä yritän joka lauantai saada yhden videon pihalle. Mutta lauantai, sunnuntai, joskus siinä. Saattaa mennä maanantaillekin, niin laitetaan uutta videoa. Mitä on viikolla tapahtunut. Tarinahan alkaa siitä vuoden 21 elokuulta. Lähdin ihan normaalisti komiana syysiltapäivänä ajelulle ja tuttu tie ja oma linja oli vähän liika leviä ja tuli auto vastaan ja mä siinä sitten korjasin vähän väärähän suuntaan ja sitten oltiinkin ojas ja meni solisluuta ja kylkiluita ja sitten oltiin 3 kuukautta saikulla ja vaihdoin työmaata ja sitten ei 22 vuonna ei tapahtunut yhtään mitään pyörän suhteen ja yllättäen ei ollut edes sitä maharotonta pyöräkuumetta viime kesänä, mikä on sinänsä ihan ymmärrettävää, mutta meikäläisen kohdalla hyvinkin outoa. Se on yleensä joka kevähän traditio, että huhtikuusta asti, kun alkaa tiet sulamahan, niin kun pääsis ajamahan. Viime vuonna ei ollut sitä. Enemmän rupes vaan masentamahan, kun näki sen pyörän tallis ja vitutti mihinä kunnossa se on ja vituttaa tänä päivänä, mihinkä kuntohon se on nyt päässyt tässä orotellessa. Siitä lisää lauantain videos. Mutta mä voin briefinä kertoa, että staattorin koppa pitää uusi. Onko se nyt vauhtipyörä sitten siellä staattorin päässä? Tai mikä pyörii staattorin ympärillä? Ja sen kiinnitykset pitää uusia. Takahäkki rakentaa uusiksi. Mulla on siihen eri pyörän takakate sekä etulokari. Ne pitää teipata. Sitten pitää katteita muokata. Meinasin tehdä sellaisen varttikatesysteemin. Mulla loppuu akkukin näköjään se pian. Niin kauan on mennyt jaaritellessa. Ne pitää teipata. Takahäkki rakentaa. On siinä tekemistä. Mutta katsotaan. Siihen on tosiaan nyt. Sitä keritään tehdä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.